Vastaaminen muovituotteiden sopimusvalmistaja. Pääosa käyttämistämme materiaaleista on teknisiä muovia. Nämä ovat ominaisuuksiltaan merkittävästi parempia ja myös hinnaltaan kalliimpia kuin esimerkiksi pakkauksessa käytettävät valtamuovit. Pakkausmuoville meillä Suomessa on olemassa jo hyvä kierrätysjärjestelmä, mutta teknisille muoville ei. Näiden teknisten muovien haasteena kierrättämisen suhteen on lukemattomat eri variaatiot. Käytöstä palautuneiden muovikappaleiden kierrättäminen mekaanisesti on hyvin vaikeaa, koska sitä kappaleista ei pysty sanomaan, mitä muovia se on. Ja vaikka se laatu olisikin siihen merkitty, että sä pystyt sitä havaitsemaan, niin sen lisäksi on lukemattomia eri variaatioita, jotka vaikuttavat sen muovin prosessointiin. Ja näin ollen kemiallinen kierrättäminen, eli sen muovin saattaminen alkuaineeksi, oikeastaan ainoa järkevä vaihtoehto. Tämä on kallista, ja sitten sinne lisäksi menetetään näitä teknisten muovien hyvät ominaisuudet, joten se ei ole taloudellisesti kannattavaa. Meidän tavoitteena on kerätä lähiympäristön valmistajilta tuotannon sivuvirtoja, joista sitten tiedetään tasan tarkkaan, mitä raaka-ainetta ne on, ja kerätä niistä riittäviä volyymeja, jotta niitä pystytään mekaanisesti kierrättämään uudeksi riittäväksi raaka-ainemassaksi. Tässä mekaanisessa kierrätyksessä muovi pilkotaan palasiksi, pieneksi rouheeksi, ja sitten se sulatetaan, prosessoidaan uudestaan ja valmistetaan kappaleiksi. Tätä varten me kehitetään sitten myös omat sopivat kappaleet, joihin voidaan soveltaa tätä kierrätysraaka-ainetta ja aletaan valmistaa niitä markkinoille.